Onni! Mitä kuuluu? Sillähän tuli jalat alle. Ihme homma. Se ei tykkää silityksistä. Miksi se pihalla tykkää silityksistä, mitä sisällä se tykkää? Onko se villimpi pihalla? Niin. Aurinko paistaa, elämä hymyilee. Eikö vaan? Mitä onni? Täällä tällaista. Katsotaanko posti? Nyt siitä tulee joku. Tulee tuonne rekka-auto. Onni, älä mee. Katso nyt. Katsotaan posti. Tästä näin. Tyhjää. Ei ollut postia, Onni. Ei ollut postia. Onni. Häh? Apota sitä kuvaa. Joo. Kattokaa, siinä on jääpuikko. Oikein aurinkosta näkyy hienosti. Onko? Siinä on pienempi. Täällä on tämmönen pikkunen. Siinä. Katsotaan kuinka liukas tämä tie on. Kokeillaan. Auto tulee. Auto menee. Onni katsoo. Minne menee? Siinä meni posti. Niin. Onni katsoo, että minne meni. Häh? Oo. Mennäänkö? Sinne Onni jää. Onni jää sinne. Se jää pyytämään. Ei joo. Niin. Oho.